Hyvät farmasian tiedekunnasta valmistuvat opiskelijat. Ärade farmaceutiska fakulteetens utexaminerade studenter. Dear graduating students of the Faculty of Pharmacy. Minä olen Jouni Hirvonen, farmasian tiedekunnan dekaani, ja minulla on suuri ilo ja kunnia tervehtiä tiedekunnasta keväällä 2021 valmistuvia farmaseutteja, provisoreita sekä alan tohtoreita. Kevästä 2020 lähtien olemme eläneet toivottavasti ainutlaatuiseksi ja erilaiseksi tapahtumasarjaksi ja ajanjaksoksi jäävää koronaviruspandemiaa. Niin yliopistoissa kuin kaikkialla yhteiskunnassa, niin Suomessa kuin koko maailmassakin. Koronavirusepidemian keskellä te, farmasian tohtorit, provisorit ja farmaseutit, olette nyt valmistuneet farmasian alan ammattilaisiksi ja asiantuntijoiksi. Tuoreet provisorit ja farmaseutit tullaan rekisteröimään Valviran toimesta myös terveydenhuollon ammattihenkilöinä, jolloin työelämässä tulette osaltanne olemaan avainasemassa turvaamassa potilaiden lääkehuoltoa ja lääkejakelua, kehittämässä lääkealaa ja osa varmasti myös johtamassa uusien lääkkeiden ja hoitotapojen kehitystyötä. Korkealaatuinen opetus ja koulutus on Helsingin yliopistossa tärkeä ja arvostettu asia. Myös näin etäopetuksen poikkeusaikoina. Yliopiston opetusfilosofian mukaan opetus ja opiskelu perustuvat aina tutkimukseen. Päämääränä on opiskelijalähtöinen syvällinen oppiminen, joka luo pohjan elinikäiselle uuden oppimiselle ja soveltamiselle. Tätä päivää edustavat opetuksen ja oppimisen digitalisaatiomuodot Zoom, Teams, Skype, FaceTime, Moodle ja lukemattomat muut digialustat ja virtuaaliset oppimisympäristöt. Aiemmin puheen tasolla ja tulevaisuuden tavoitteena ollut koko yliopiston kattava digiloikka on toteutettu sangen kattavasti ja valtavalla nopeudella kaikissa ison pyörän mukaisesti valmistelluissa kandidaatti- ja maisteriohjelmissa, meillä farmasiassa, farmaseutin ja provisorin koulutusohjelmissa. Tutkimukseen perustuva opetus tarkoittaa tiedekuntien ja laitosten tutkimusyhteisöjen ja tutkimusryhmien työhön ja menetelmiin tutustumista. Opetuksessa käytetään tarkoituksenmukaisia ja yliopistopedagogiseen tutkimukseen perustuvia opetusmenetelmiä. Opintojen aikana opiskelijat ovat hankkineet valmiudet oman alansa tieteellisen tiedon hakemiseen, tiedon kriittiseen arviointiin, analysointiin ja hyödyntämiseen sekä uuden tieteellisen tiedon tuottamiseen ja siitä viestimiseen. Oppimisessa korostetaan siis sekä tiedon hallintaa että tietojen soveltamista. Korona-aika on monella muullakin tapaa ollut poikkeuksellinen ja mieleenpainuva. Ja pandemia on tietenkin jättänyt omat puumerkkinsä myös Helsingin yliopiston ja farmasian tiedekunnan toimintaan, sekä opiskelijoille että henkilökunnalle. Yliopiston tilat on suljettu kokonaan kaikkein kriittisimpiä tutkimus-, opetus- ja ylläpitotehtäviä lukuun ottamatta. Opetus-, opiskelu- ja hallintotehtävät on toteutettu lähes 100-prosenttisesti etätyössä kotoa käsin. Ankaria eristäytymistoimia hellitettiin hieman viime vuoden kesällä. Siitä lähtien olemme pystyneet pitämään yllä laboratorio-opetuksen ja laboratoriotutkimuksen käynnistymistä. Toki positiivisia koronatapauksia on ollut niin opiskelijoiden kuin henkilökunnankin joukossa, joten altistumisilta ei ole kokonaan voitu välttyä. Onneksi suurempia ja laajempia tartuntaketjuja ei ole lähtenyt liikkeelle. Erittäin hienoa juuri nyt keväällä 2021 on, että koronarokotukset ovat levinneet nopeasti eri väestöryhmiin. Kesän loppuun mennessä toivottavasti kaikki halukkaat ovat jo saaneet ainakin ensimmäisen rokoteannoksensa. Lääke- ja rokotekehitys onkin ollut ja tulee olemaan myös jatkossa yksi globaalien tieteellisten kysymysten keskeisiä tutkimusalueita. Lisäksi näiden monien erilaisten mukaan lukien niin sanotusti vaihtoehtoisten totuuksien aikana yksilöllinen yhteiskunnallinen epävarmuus, jopa ahdistus, voivat lisääntyä. Helsingin yliopisto onkin käynnistänyt tieteen, sivistyksen ja osaamisen kunnianpalautuksen otsikolla Siksi tiede. Tuoreimman ja luotettavimman tutkimustiedon saatavuus ja näkyvä esillä pitäminen ovat mitä parhainta lääkettä erilaisten uskomustietojen ja vahvojen oikeiden tai väärien mielipiteiden ilmastossa. Tässä teillä uusilla valmistuvilla eksperteillä on oma tärkeä roolinne, esimerkiksi vaikkapa rokotusten vastaisia puheita ja kirjoituksia kohdattaessa. Kiitänkin teitä kaikkia valmistuvia kärsivällisyydestänne ja sopeutumisestanne vaihteleviin tilanteisiin ja mahdollisesti hyvinkin hankaliin opiskeluolosuhteisiin. Toisaalta tämäkin kokemus voi antaa meille kaikille ensiarvoisia
kokemuksia muutoksen hallinnassa ja muutosjohtamisessa. Kevään ja kesän mittaan olemme myös jo toistamiseen jännittäneet, miten Farmasian kansallisen valintakoeverkoston pääsykokeet onnistuvat sähköisesti verkkoympäristössä. Helsingin yliopiston osalta messukeskuksen tiloissa tänä vuonna tuhansien hakijoiden päivittäisinä lähikokeina. Toivottavasti jälleen kerran saamme erinomaisia opiskelijoita aloittamaan alan yliopisto-opinnot myös syksyllä 2021. Farmasian ala osana terveydenhuoltoa on yksi tärkeistä aloista taisteltaessa tällä hetkellä akuuttia koronaviruspandemiaa vastaan, mutta tulevaisuudessa myös monia muita mahdollisia kansanterveysuhkia vastaan. Esitänkin tässä yhteydessä parhaimmat kiitokset ja onnittelut kaikille nykyisille ja erityisesti teille aloittaville alan toimijoille näinä haastavina aikoina niin apteekeissa, sairaala-apteekeissa, lääketeollisuudessa ja tukkukaupassa kuin hallinnon ja viranomaistehtävienkin parissa. Yliopistosta työelämään siirtyvät, laadukkaan tutkinnon suorittaneet opiskelijat ovat yliopiston vaikuttavin anti yhteiskunnalle ja kansainväliselle yhteisölle. Yliopiston yhteydessä tapahtuva jatkuva oppiminen, täydennyskoulutus, erikoistumiskoulutus, muuntokoulutus ja avoin yliopisto-opetus tarjoavat elinikäisen oppimisen mahdollisuudet laajalle kohderyhmälle. Ja tämä toiminta on myös yksi yliopiston alueellisen vaikuttamisen välineistä. Farmasian alalla työllisyysnäkymät ovat talouslamasta ja monien alojen irtisanomisista huolimatta edelleen hyvät ja vakaat. Työtön farmaseutti, provisori ja tohtori on edelleenkin harvinainen bongauskohde suomalaisessa yhteiskunnassa. Hyvät valmistujat, lääkkeiden parhaina asiantuntijoina te siirrytte nyt omalta osaltanne farmasian ammattilaisiksi ehkäisemään lääkitysvirheitä, antamaan opastusta ja asiallista lääkeinformaatiota lääkkeiden käyttäjille toivotun hoitotuloksen varmistamiseksi. Osa teistä pääsee myös mukaan kehittämään tehokkaita ja turvallisia lääkeaineita ja lääkevalmisteita. On vaikea kuvitella tämän tärkeämpiä työtehtäviä henkilökohtaisesta tai yhteiskunnallisesta näkökulmasta. Toivotan kaikille valmistuneille onnea ja menestystä urallanne. Ja önskar alla utexaminerade lycka och välgång i er karriär. I wish you all graduates good luck and success in your professional career. Arvoisa dekaani, hyvät naiset ja miehet. Minä olen Risto Kanerva, apteekkari, farmasian tohtori ja toimin Suomen apteekkariliiton hallituksen puheenjohtajana. Lämpimät onnitteluni teille kaikille yhdessä ja jokaiselle erikseen valmistumisenne johdosta. Olet saavuttanut merkittävän merkkipaalun elämässäsi ja sitä on syytä juhlia ja olla ylpeä. Vielä kerran lämpimästi, onneksi olkoon. Farmasia on hieno ala, ja siinä suoritettu tutkinto mahdollistaa hyvin laajan kirjon erilaisia työmahdollisuuksia lääkkeen koko elinkaareen liittyvässä terveydenhuollon ekosysteemissä, lähtien tutkimuksesta ja tuotekehityksestä, aina potilaan, siis lääkettä käyttävän ihmisen, kohtaamiseen. Opetustehtävistä normien laatimiseen. Työllisyystilanne on yleisesti ottaen hyvä ja osaajia tarvitaan alan kaikilla sektoreilla. Vaikka nyt juhlimme valmistujaisia, on hyvä muistaa, ettei oppiminen pääty tähän päinvastoin. Jatkuvasti kehittyvässä maailmassa eläminen on kuin kulkisi liukuportaissa väärään suuntaan. Saa pistellä oikein tosissaan, että pysyisi edes paikallaan. Te valmistutte aikana, jolloin keskenään erisuuntaisia muutoksia tapahtuu enemmän ja ne ovat voimakkaampia kuin ehkä koskaan ennen. Yhteiskunnallinen ja teknologinen kehitys on jo pitkään ravistellut perinteisiä instituutioita ja rakenteita, eikä vähiten terveydenhuollossa. Kaikkien helposti saavutettavissa oleva informaatio niin sairauksista kuin niiden hoidosta on jo muuttanut perinteistä ammatti- ja osaamisauktoriteettiin perustuvaa lääkäri-potilassuhdetta. Ja sama alkaa näkyä myös apteekeissa. Digitalisaatio mahdollistaa tee se itse -diagnoosin sekä siihen mielestään sopivan hoidon valinnan ja halutut hankinnat tehdään näppärästi verkossa.
Mihin siis tarvitaan perinteisiä instituutioita, kun internet ja tekniikka mahdollistaa kaiken? Samaan aikaan heikkenevä julkinen talous lisää paineita tehostaa ja säästää järjestelmissä ja rakenteissa kaikkialla, missä voidaan. Poliittisissa puheenvuoroissa heitellään sellaisia säästötavoitteita, että hitaampia hirvittää. Rakenteita on pakko muuttaa. Pääministeri Marinin hallitusohjelmaan on kirjattu 3 hallituskaudelle, siis aina 2030-luvulle asti ulottuva lääkealan kokonaisuudistushanke. Työ on alkanut sosiaali- ja terveysministeriössä ja se koostuu toistaiseksi 3 osakokonaisuudesta. Lääkehoidon ohjauksen ja rahoituksen kehittämisestä, apteekkitalouden ja lääkkeiden jakelun kehittämisestä sekä tiedonhallinnan ja digitaalisten työvälineiden kehittämisestä. Ja niin kuin näissä megatrendeissä ja muutospaineissa ei olisi ollut riittävästi, yhtäkkiä kaikkien näiden muutospaineiden ristiaallokkoon ilmestyi musta joutsen. Odottamaton ja erittäin epätodennäköinen tapahtuma. COVID-19-pandemia ja sen seurauksena terveydellinen, taloudellinen ja poliittinen kriisi. Pandemia ja sen johdosta asetetut rajoitustoimet ovat leimanneet opiskelujenne loppuaikaa, ja etäluennot ja etätentit ovat valitettavasti saaneet jatkoksi vielä nämä etävalmistujaisetkin. Kuinka paljon mukavampaa olisikaan puhua kanssanne kasvotusten, eikä näin kameran linssille. Mutta korona-aika on tuonut myös hyvääkin. Vaikka terveydenhuollossa on paikoin oltu suorituskyvyn rajoilla, lääkealan koko arvoketju on yhteistyötään tiivistäen suoriutunut erinomaisen hyvin. Lääkkeiden saatavuus ja saavutettavuus on maassamme ollut koko ajan erittäin hyvä. Myös lääkkeen arvo hoitona on korostunut, samoin lääkkeiden huoltovarmuuden ja järjestelmien stabiiliuden merkitys. Näin ollen markkinaliberaaleille ja populistisille heitoille ei ole nyt riittänyt ymmärtäjiä. Tämä antaa uskoa myös tulevaan. Pandemia-aika on nimittäin osoittanut inhimillisen kohtaamisen tärkeyden. Arvoketjussa sen jokaisen jäsenen olemassaolo edellyttää, että ketjun seuraava jäsen on valmis maksamaan edellisen tuottamasta lisäarvosta. Jos maahantuoja ei tuota lisäarvoa, tukku ei tarvitse maahantuojaa. Jos tukku ei tuota lisäarvoa, apteekki ei tarvitse tukkua. Ja jos apteekki ei tuota lisäarvoa, potilas ei tarvitse apteekkia, vaan ohittaa sen. Meidän farmasistien työskentelimme missä kohtaa arvoketjua tahansa, tärkein tehtävä on edesauttaa potilas- ja lääkitysturvallisuuden toteutumista. Jotta kone tai softa ei pystyisi korvaamaan meitä, pitää meidän pystyä antamaan enemmän kuin ne. Sillä miksi kukaan vaivautuisi tapaamaan farmaseuttia, jos hänen antamansa lääkeinformaatio luetaan suoraan pakkausselosteesta? Miksi mennä apteekkiin, jos siellä lääkepakkaus vain ojennetaan kuin Voltin tai Foodoran lähetys kotiovella? Se lisäarvo, jonka voimme tuottaa, syntyy uskalluksesta kohdata ihminen. Kyvystä muuttaa tieteellinen tieto ihmiselle ymmärrettävään muotoon. Halusta auttaa ja kuunnella. Olla toiselle läsnä. Sitä ei mikään laite tai tekoäly korvaa. Pandemian ensimmäisellä viikolla tuli apteekissa eräs vanha rouva luokseni, otti käsivarrestani kiinni ja sanoi, on niin turvallinen olo, kun te seisotte siinä niin rauhallisena. Sillä hetkellä ymmärsin, mikä tässä työssä on tärkeintä. Tulevaisuus on aina epävarmaa ja ennustamatonta. Haluan kuitenkin kannustaa teitä kaikkia luottamaan itseenne. Elämä kantaa ja ohjaa kyllä. Olkaa rohkeita ja uskaltakaa tehdä enemmän. Se maksaa itsensä aina takaisin. Vielä kerran lämpimät onnittelut valmistumisenne johdosta ja kaikkea hyvää nyt alkavalle matkalle. Kiitos.
Olen Birgitta Venäläinen, tänä keväänä valmistuva farmasian opiskelija. Arvoisa dekaani, hyvä juhlaväki ja tulevat kollegat. On hienoa olla tässä tänään, päivänä, joka varmasti jää mieliimme. En olisi itse uskonut muutama vuosi sitten, että olisin tässä pitämässä valmistujaisjuhlapuhetta omissa valmistujaisissani. Mutta tässä sitä ollaan, kiitollisena, onnellisena, vastavalmistuneena farmaseuttina. Maailmalla on tapahtunut paljon tämän 3 vuoden aikana, erityisesti edellisen vuoden aikana, kun koronaviruspandemia käänsi maailman päälaelleen. Pandemian vaikutukset kohdistuivat myös yliopistoihin ja meihin opiskelijoihin, tuoden tullessaan erilaisia haasteita ja muutoksia tavallisiin arkirutiineihin. Muutoksista ja haasteista huolimatta meidän tavoitteemme on pysynyt samana tämän matkan aikana. Tavoitteena valmistua farmasian alan erityisosaajiksi lääkkeiden asioiden tuntijoiksi. Koronaviruspandemia on aiheuttanut epävarmuutta yhteiskunnassamme, mutta se on myös antanut meille kokemuksia, niin hyviä kuin huonojakin. Ennen kaikkea se on opettanut meitä sopeutumaan maailman vaihteleviin tilanteisiin, joka on myös tavallista alallamme. Lääkeala kehittyy koko ajan ja siellä vaihteleviin tilanteisiin on myös meidän farmaseuttien ja provisorien opittava mukautumaan, joskus nopeallakin aikataululla. Farmasian ala oli hyvin pitkään minulle tuntematon ala ja monille se saattaa olla edelleen. Minulta on kysytty aina toisinaan, mitä sinä oikein opiskelet? Vastaan, että opiskelen farmaseutiksi. Tähän keskusteluun on tullut jos sun toisia jatkokysymyksiä, mutta mieleeni painovimpana kysymyksenä oli kuitenkin, ai, oletteko te niitä farmareita? Hymy heräsi huulilleni ja naurhadin sekä totesin, tämä on kuule aivan kaikkea muuta kuin maanviljelyä. Usein kertoessani farmasian alasta siitä tietämättömille monilla herää mielenkiinto alaa kohden sekä kunnioitus ammattitaitoamme kohtaan. Ja näinhän se on. Erittäin mielenkiintoinen ala ja moninainen ala, jossa on laajaskaalla erilaisia työtehtäviä eri sektoreilla niin Suomessa kuin maailmalla odottamassa meitä heti valmistumisen jälkeen. Tähän myös itse kiinnitin huomioni, kun päätin hakea farmaseutiksi. Urahaaveeni ovat vaihdelleet monia kertoja opintojen aikana lääkeyrityksen edustajasta virkamiestyöhön ja aina lääkevalmistukseen asti. Ei aivan kaikilla aloilla pääse haaveilemaan näin monenlaisista työtehtävistä. Aika hienoa, eikö? Minulle on aina ollut tärkeää, että pääsen tulevaisuudessa tekemään työtä, jossa voin auttaa muita ihmisiä. Ja tällä alalla pääsen tekemään juuri sitä. Mutta millainen on hyvä farmaseutti tai proviisori? Meitä farmaseuteilta ja proviisoreilta odotetaan hyvää ongelmien ratkaisutaitoa, kärsivällisyyttä, paineensietokykyä, uuden tiedon nopeaa omaksumiskykyä sekä asiakaslähtöisyyttä. Meidän tehtävämme on muun muassa auttaa ja tukea potilasturvallisuuteen liittyvissä asioissa olemalla osana takaamassa parempaa lääkitysturvallisuutta. Ja tämä intensiivinen ja laadukas koulutus on antanut meille hyvät eväät ja monipuoliset valmiudet näihin työtehtäviin. On hienoa huomata, miten tärkeä osa terveydenhuoltoa me olemme. Meillä farmaseuteilla ja proviisoreilla on siis tärkeä yhteiskunnallinen rooli, josta saamme olla ylpeitä. Siitä tuleekin olo, että olen tarpeellinen ja juuri minun ammattitaitoani tarvitaan. Ajattelen myös, miten etuoikeutettuja olemme, kun saamme toimia moniammatillisessa työyhteisössä. Sen avulla pääsemme verkostoitumaan laajasti eri ammattiryhmien kanssa, ja näistä suhteista voi poikia vaikka mitä mahdollisuuksia. Minusta olemme tehneet erinomaisen alavalinnan, alan, jossa riittää töitä ja mahdollisuuksia. Olen iloinen siitä, mitä kaikkia upeita mahdollisuuksia ja kokemuksia farmasian opinnot ovat minulle tarjonneet. Olen muun muassa päässyt käymään vaihdossa opintojeni aikana sekä päässyt osallistumaan silmänliiketutkimukseen, joka oli todella mielenkiintoista. Toivonkin, että tämä laite, jota sain käyttää,
tulisi joskus kunnolla tulevaisuudessa käyttöön, koska olihan se aika high-techia. Ja tietysti unohtamatta rakkaita elinikäisiä ystäviäni, joita olen saanut tämän matkan aikana. En voisi olla heistä kiitollisempi. Nyt lopun häämöttäessä mieleeni herää kysymys. Tässäkö tämä oli? Näin Arttu Viskarin sanoja lainaten. Minusta opiskeluvuodet ovat edenneet aivan hurjalla vauhdilla, vaikka välillä matka onkin tuntunut ikuisuudelle, kun on joutunut joskus tahkoamaan tenttejä yhä uudelleen ja uudelleen. Niistäkin on kuitenkin selvitty. Ja vaikka nyt voimme vihdoin sanoa ääneen olemme farmaseutteja ja proviisoreita, emmekä enää farmasian opiskelijoita, niin silti oppimisemme jatkuu. Pidän siitä, miten alamme on kiinni ajassa, ja pääsemme seuraamaan valppaana lääkealan kehitystä sekä jatkuvasti kehittämään itseämme. Se onkin mielestä hyvin innostavaa alallamme. Se, että oppiminen ei varsinaisesti koskaan pääty, vaan tämä koulutusohjelma antaa meille mahdollisuuden elinikäiselle uuden oppimiselle sekä sen soveltamiselle. Nyt kuitenkin on aika kääntää uusi sivu ja astua uuteen vaiheeseen elämässämme. Toisilla se tarkoittaa opintojen jatkumista, toiset menevät työelämään ja osa kenties jatkaa opintoja jonkin toisen alan parissa. Olen tavannut mitä upeimpia ihmisiä tämän matkan aikana, niin luennoitsijoita kuin ystäviä. Olemme kokeneet yhdessä paljon, muun muassa miten selvitä muumion kirouksesta tai miten olla titraamatta ekvivalenttipisteen yli. Pidetään siis yhtä, vaikka tiemme saattavat erota, ja moikataan kun tavataan, ei unohdeta toisiamme. Ja vaikka tänään emme pääse juhlimaan valmistumistamme yhdessä, olen silti kiitollinen, että voimme juhlia edes näin virtuaalisesti sitä. Haluan nyt lopuksi onnitella meitä kaikkia valmistuneita, niin farmaseutteja, proviisoreita ja farmasian tohtoreita, sekä toivottaa meille ainutlaatuista juhlapäivää. Onnea!
Thank you.